No niin, moro. No, poika, kerro sä, mitä me ollaan tehty tälle, mä en tiedä. Niin, eli me ei olisi pitänyt kuvata heti siitä alusta asti, mutta ei me sitten jotenkin jaksettu, tai mä en jaksanut, kun mä en saanut tätä Bandicamia kunnolla alussa toimia, niin täällä on niinku tällainen... mikä paikka tää nyt on? No, tää on niinku tällainen farmi tai niin tällainen. Ja sitten tää on vähän niinku meidän pää... Vittu, mä en päässyt nyt alas. Mä jään aina jumiin tähän. Noni. Ei. Noni. Niin on vähän niinku tällainen meidän päätalo. Ja tälleen näin. Elikkä me ollaan tehty tätä nyt 3 päivää niinku silleen ihan kunnolla. Hei, tulkaa nyt tänne alas. Mulla saattaa ehkä vähän lagaattaa, kun mulla on vähän huono kone ja tälleen. Ja mä kuvaan Bandicamilla, mä voin kuvaa vaan 10 minuuttia, niin viimeillä laittaa aina oven kiinni, niin... Hei, Teemu muuten, onko sulla tätä ainetta näin, kun se creeperi räjähti? Juu, hyvä. No niin, hei, näytetään tää eka. Täällä on sitten tällainen ihme silta. Me ehkä tehdään tästä servusta joskus joku PvP-servu tai tällainen. Kommentoikaa vaikka jos te haluatte tästä PvP-servua. Niin, tää on tällainen, en mä tiedä mikä tää on niinku tarkemmin. Tällainen vaan. Niin, tulkaa nyt tänne alas. Sitten... Hei, tuuttako te? Onko niin, sitten täällä... Täällä näin. Tai täältä pitäisi oikeasti mennä tänne. Tää on tällainen näin. Niin täällä ylhäällä on tällainen... Tää on vähän niinku tällainen... Voi jumala, mulla lakaa vähän. Niin tällainen pommipaikka, jos me joskus julkaistaan tästä joku server, niin täällä voi ottaa tiimifight, mä ammutaan vaan jotakin tonne. Nyt mulla lakaa. Tää on mun tää tukikohta ja tuolla on Teemun. Ja niin. Sitten käydäänpä täällä vielä. Sitten tää päätalo on vähän niinku esitetty sille periaatteessa. Täällä on vaan tällainen. Ei tarvi... Mä en jaksa näyttää tota nyt enempää. Ja mä käytiin tuolla just yhdessä vaiheessa. Hei, viimeinen laittaa oven kiinni. Sitten... No ihan sama. Hei sitten käydään täällä rannassa nyt tai täällä. Elikkä... Tää on niinku vaan tällainen. Täällä on tällaista farmia ja... Siis meillä ei ole käytetty yhtään kreatiivia, paitsi silloin jos me ollaan kuoltu. Niin ollaan tietenkin ihan tukamaat talteen ja... Silleen. Sitten tää on niinku laituri. Ei oo mikään ihmeellinen paikka, mun pitää nyt nopeeta vaan näyttää nää. Kato, on ensimmäinen jakso tätä. Ja me tullaan suunnilleen kuvaamaan aina silloin, kun periaatteessa kun kaikki on paikalla. Tänne kuuluu vielä niinku meidän lisäksi Timi ja sitten kuuluu se... Ketä tänne? Mä en edes muista. Ainakin ihan pari. Hei, onko se ovi? Juu. Hei, mihinköhän tuolla... Joo, laava tulee uudestaan. Ja täällä on sitten tällainen helvetti. Niinku... Mitä nyt tänne? Hei, mitä tänne ollaan tehty nyt? Mitä vittua? Oho. Mulla on vähän logoa tää kyllä, mutta ihan sama. Mä laitan. Haha. Niin sitten tässä on tällainen joku puu, minkä tuo Teemu halusi säilyttää. Sitten täällä on joku arkkupaikka, koska jos me julkaistaan, niin meillä pitää olla ihan helvetisti arkkuja, kun me saadaan PvPtä. Ja me tullaan sitten muuten pelaamaan kaikkea HG ja MC, PvPtä, kuvataan varmaan niitä aika paljon. Tänäänkin meillä oli joku 5 tiimi, vaan mikäli nyt olikaan. Nyt pitää vielä käydä näyttää. Tää yksi, tai se farmi. Ja mä tiedän muuten miksi mä en kuule teitä kunnolla, kun mun piti Bandicamista laittaa yksi asetus päälle. Niin, että mun oma ääni kuuluu, niin. Mulla on kuvattu ihan just 5 minuuttia, niin täällä. Hei, täällä olisi ollut portaat, mitkä mä teen muuten tänään. Tällaiset Evin portaat. Täällä on niinku tällainen.
Tällainen hieno paikka. Nää saa varmaan hakata tästä. Noin. Poika teki tää ja sitten hevarolla mä laitan tän kiinni. No ja sitten täällä on tämmönen puupaikka, niinku ei hakata näitä puita nyt vielä, säästetään noita. Tällainen näin, niin tykäkkäistä oli hieno tää meidän savea tai mikä tää nyt onkaan, tällainen servu. Me kuvataan melkein joka päivä ainakin 1 tai 2 videota, niin se oli tosiaan tässä, niin ensi videossa nähdään, moro!